Mitkä on sun 5-5 ehdottomasti. Ja Omnipollo. 5,6 volttia. Mats. Vai mikä se nyt oli? Aivan loistava. Viimeisiin viedään. Eli käytiin perus craft beer. Mä olisiko se panimolta vielä hakevassa. Ja sit mennään vielä tonne Kotkan panimolle. Totta kai. Sitä ei tiedä milloinkaan. Seuraavaksi saa Kotkan panimolle tuotteita, niin täytyy sitä jumalauta, niin kannattaa. Se on hyviä tuotteita, jumalauta. Ehdottomasti. Mitkä on muuten ollut tässä tunnelmat, niin aivan loistava. Ei ole mitkään huonot. Tämä on vähän erikoisempaa kuin soppi. Mutta kyllä, tää on niin löytänyt semmosiakin panimoita, mistä ei olisi tiennytkään. No niin, tässä on viimeinen ollut menossa. Aika tarralleen. Pari euroa jäi kortille. Ja, mutta en mä sitä lähde lunastaa. Muutama euro sinne tänne. Alivilivoo. Ja viimeinen olut on Kotkan Stream Brewery Panimolta. Terveisiä vaan sinne Kotkalle. Helvetin hyviä oluita tarjolla. Mun suosikki ehkä on tää Albatrossi. Se on se, oliko me sitä oikeassa se inkivääriolut. Mut kuitenkin se on isän miehen suosikki. Ja nyt otettiin meripäivien olut. Se on semmonen pyöreät 5-volttinen siinä. Ja voisi sanoa että kyllähän tällä mielellä olisi pitempäkin, mutta täytyy sitä ruokkaapakin selvitä tässä.